Tervetuloa Arvonluojien ensimmäiseen podcast-jaksoon. Kaikkien aikojen ensimmäiseen podcast-jaksoon. Mä on erittäin merkittävä hetki suomalaisen tuotejohtamisen historiassa. Tervetuloa minunkin puolestani. Anna-Katariina, mitä kuuluu? No siis erittäin tällaista lämmintä keväistä, mahdollisesti jopa kesäistä päivää. Mä oon nähnyt paljon västäräkkejä, mutta en vielä pääskystä, joten ehkä ihan vielä ei ole kesä. Ja mun pihatyöt on erittäin hyvässä kuosissa, mikä on harvinaista, mutta totta. Mitäs sulle kuuluu? Kiirettä, niin kuin aina kesällä. No niin. Eli Eikö sulla töissä? on jo kesä, mulla on vielä kesä. Niin, no joo, mutta kesä tulossa olisi kiva kaivaa, Right. tiedätkö, niin kuin kaiken näköistä golfmailasta talikkoon esiin ja sen lisäksi on tietysti kaiken näköiset asiat, mitkä pitäisi olla valmiiksi, että voi alkaa siihen kesänviettoon ja kevät on aina tällaista. Kyllä. Paljon tapahtuu. No niin, kuulostaa asialliselta. Mutta hyvä, mennään meidän aiheeseen, eli viekö tekoäly tuotepäälliköiltä ja tuotejohtajilta työt? Ollaan ehkä hypen huipulla, joka puolella puhutaan AIsta, Kyllä. vai ollaanko ja miten meille käy? Kuinka meille käy? Joo, tämä on mun mielestä mielenkiintoinen tämä hypen huippu, koska siis mun näkökulma tähän on se, että mun mielestä tässä on paljon hypeä. Ja samaan aikaan kuitenkin varmasti meneillään on siis todella merkittävä murros. Että vähän niin kuin joo ja ei, jos kysytään tästä hypestä. Että kyllä mä oon itse miettinyt sillä tavalla, että jos ajatellaan niin kuin teollistumista silloin joskus 1800-luvulla ja sitten tietokoneistumista ja internettiä, niin tämä on niin kuin tavallaan vastaava muutos. Että kyllä mä niin kuin uskon, että tämä on ihan oikeasti erittäin merkittävä muutos siihen, mitä ja minkälaista työtä tullaan tekemään. Samaan aikaan mä uskon ehkä enemmän siihen, että niin kuin nämä aikaisemmitkin vastaavan tyyppiset murrokset, niin tämä muuttaa just sitä, mitä ja miten tehdään. Ei välttämättä vähennä työtä. Ehkä tietyt työt loppuu, mutta sitten niitä tulee lisää. Ja tällä hetkellä sitä hypeä mun mielestä on sillä lailla, että kaikilla on sellainen olo, että niiden pitäisi tietää AIsta, mikä on tottakin. Ja kaikilla on sellainen olo, että sen pitäisi olla jotenkin niiden liiketoiminnassa tai niiden tuotteessa. Ja sitten mä oon kuullut jopa tällaisesta, että jotkut miettii tällaista niin kuin AI first strategiaa, mitä mä henkilökohtaisesti pidän hieman huolestuttavana, koska sitten siinä mun mielestä mennään niin kuin työkalu edellä. Mutta mitä mieltä sä oot? Tuotepäällikön työt. Se on hyvä kysymys. Ensinnäkin tuotepäälliköitä on hyvin monenlaisia, firmoja on hyvin monenlaisia, mutta muuten mä oon kyllä samaa mieltä sun kanssa siitä, että aika ison murroksen äärellä ollaan. Mitä kaikkea se tulee millä lailla se tulee vaikuttamaan juuri tuotejohtamiseen on hyvä kysymys. Ja uskon, että eri firmoille se tarkoittaa hyvin erilaista murrosta. Kokonaan se ei meidän töitä vie, ei edes meidän konsulttien tai valmentajien, mutta varmasti niin kuin sanoit, niin iso murros, paljon uusia työkaluja ja ne pitää opetella, jos haluaa pysyä mukana tässä tuotejohtamisen maailmassa, joka tulee olemaan, mä uskoisin, niin entistä intensiivisempää ja nopeampaa. Joo, kyllä mä olen samaa mieltä siinä ja tavallaan mä näen ehkä, että siinä ehkä niin kuin tietyssä mielessä se tasapaino tulee vähän, tai se painopiste tulee ehkä vähän muuttumaan. Toisaalta tuotejohtamista tietysti tehdään ehkä aika eri lailla erityyppisissä firmoissa ja sittenhän sitä on ehkä hyväkin tehdä eri lailla riippuen siitä, että missä vaiheessa ollaan tuotteen ja liiketoiminnan elinkaarta ja markkinoille menoa ja sen sellaista. Mutta hei, me hypättiin aika lailla niin kuin sinne tekoälyyn ja se vie helposti mennessään. Jotta me voidaan ymmärtää, että viekö se tuotejohtamisen työt, niin meidän ehkä pitää vähän paneutua siihen, että mitä me edes tarkoitetaan tuotejohtamisella, mitä se meille on ja aloita sinä, Katariina. No minä aloitan. No siis tuotejohtamisessahan jotenkin niin kuin ytimellään on kysymys siitä, että kun meillä on tuote, oli se nyt sitten
minkälainen tahansa tuote tai järjestelmä, jota kehitetään, niin mitä me halutaan, että se tuote tekee, mitä ongelmia se ratkaisee ja keneltä ja millä tavalla me käytetään ne investoinnit, jotka siihen menee. Ja toi olisi niin kuin se tuotejohtamisen ydin pitää huolta siitä, että se mitä kehitetään tuottaa arvoa sekä asiakkaille että sille liiketoiminnalle. Ja se on ihan hirveän monipuolinen aihealue, sovellusalue, osaamisalue ja juuri sen vuoksi äärimmäisen kiehtova. Siinä yhdistyy liiketoimintastrategia ja ihmiset ja markkinan nykytila ja markkinan tulevaisuus ja kaikenlaiset teknologiat ja varmasti vielä moni muukin asia. Joo, eli se on niin kuin siinä ytimessä se, että mitä me tarjotaan markkinaan, kenen ongelmaan me ratkaistaan ja myöskin sitten se, että miten se kaikki, mitä tapahtuu nyt ja mitä tapahtuu seuraavaksi. Eli tavallaan niin kuin se, että siihen liittyy paljon myöskin se, että pidetään niin kuin silmällä sitä, että miten se liiketoimintaympäristö kehittyy, jotta voidaan pysyä niin kuin ajan tasalla ja tehdä oikeita päätöksiä. Se varmaan kiteytyy tuohon viimeiseen, tehdä oikeita päätöksiä ja eikö tekoäly on juurikin se, joka voidaan niin kuin laittaa tekemään niitä oikeita päätöksiä meidän puolesta vai miten se menee? Niin, kyllä tekoälyn avulla varmasti voidaan ajatella, että voitaisiin tehdä niin kuin päätöksiä nopeammin ja mahdollisesti jopa parempia päätöksiä, mutta täysin tekoälyn varaan ei kannata jättäytyä. Tekoälyhän tietenkin käsittelee helposti ja siis nopeasti ja tehokkaasti suuria määriä dataa. Siinä se hakkaa varmasti ihmisen mennen tullen ja pystyy tunnistamaan trendejä datasta ja kirjoittaa ihan hirveän hyvin monenlaisella äänensävyllä. Siinä se on aivan huikea. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin esimerkiksi tätä niin kuin ihmiskomponenttia tuotejohtamisessa, eli kaikkia niitä erilaisia stakeholdereita ja kaikkia niitä erilaisia niin kuin tarpeita, joita siinä liikkuu ja tarpeita ja tavoitteita ja sen sellaisia. Ja sitten jos myös ajatellaan sitä niin kuin tulevaa, että jos ei ole varaa tuotejohtajan katsoa vaan menneeseen ja nojata vaan niin kuin olemassa olevaan dataan, vaan sitten pitäisi jotenkin yrittää ymmärtää myös sitä, että mitä mahdollisesti tapahtuu seuraavaksi. Ja nämä on ehkä semmoiset osa-alueet, tämä niin kuin tulevaisuuteen katsominen ja tämä ihmiskomponentti, jossa tekoäly ei sitten ole niin kovasti avuksi. Vai mitä mieltä olet? Joo, ja mä ehkä näen siinä vielä yhden dimension. Itse kun olen elänyt sitä aikaa, jolloin tuotepäälliköillä oli pääasiassa johdettavinaan niin kuin fyysisiä tuotteita. Tai ainakin niissä oli jotain fyysisiä komponentteja. Ne ei ollut vielä pelkästään niin kuin ohjelmistoja. Ja nyt kun 2000-luvulla kaikki on digitalisoitunut, niin kuin tuotejohtamisestakin puhutaan usein ihan kuin tuotteita olisi vain niin kuin ohjelmistotuotteita. Mutta nyt on mielenkiintoista, koska tekoäly, se on parhaimmillaan silloin, kun meillä on jotain dataa, joka on niin kuin digitaalista, niin kääntääkö tämä mahdollisesti sen niin kuin tavallaan sen pelin taas ympäri, että kun on paljon dataa, niin silloin tekoäly itse asiassa voi niin kuin hoitaa paljon isomman osan siitä tuotepäällikönkin työstä, kun silloin kun sitä dataa ei ole, palvelut on joko niin kuin ihmisten tuottamia tai sitten on muuten niin kuin fyysisiä, että me joudutaan vielä niin kuin muotoilemaan sitä hardista tai vaikka ruokaa tai mitä tahansa se niin kuin tuote onkaan. Meneekö näin? On se mahdollista. Tietysti kun miettii sitä, että mitä kaikkea dataa se voisi olla, niin kyllähän fyysisten tuotteidenkin kehitykseen ja myyntiin ja markkinatutkimukseen ja tällaiseen liittyy paljon dataa, jota tekoäly voi sitten käsitellä. Se on totta. Että sittenhän tietenkin, jos ajatellaan digitaalisia tuotteita, niin kuin tämä aihealue, että kuinka paljon tekoäly auttaa sitten niiden rakentamisessa, niin se on varmaan yksi iso muutos ainakin. Että fyysisiä, mä en aio nyt kertoa, mitä tekoäly voi ja ei voi tehdä tulevaisuudessa. Ja varmaan tavallaan se pystyy auttamaan niin kuin ehkä fyysisten tuotteidenkin suunnittelussa ja valmistuksessa jollain tapaa.
Mutta digitaalisten tuotteiden tietysti sitten, kun puhutaan ohjelmoinnista, niin sitähän se tulee varmasti muuttamaan hyvin paljon ja tehostamaan. Niin se on niin kuin yksi iso osa-alue. Mutta se on tietysti se on niin kuin se tuotekehitys ja se delivery-puoli. Että sitten jos mietitään sitä tuotejohtajan, tuotepäällikön niin kuin työkalupakkia ja kaikkia vastuualueita, niin siellä on paljon dataa, siellä on paljon kaikenlaisen tiedon käsittelyä, siellä on paljon tämmöistä niin kuin, tekstin ja tiedon tuottamista, johon on jo kaikenlaisia työkaluja kehitetty. Mutta sitten siellä on myös niin paljon muuta, johon tekoäly ei ehkä yllä. Okei. Joo, mielenkiintoista. Tekoälyhän on työkalu, eikö vaan? Siitä me ollaan aika samaa mieltä. Kyllä. Se on, ja nyt varsinkin, jos me puhutaan niin kuin tekoälystä tässä vielä, niin kuin, tai kun puhutaan tässä tekoälystä, niin puhutaan pääasiassa niin kuin isoista kielimalleista ja generatiivisesta AIsta, joka tämän pelin nyt on aika lailla niin kuin muuttanut, niin sehän vaan rouskuttaa tietoa, mikä sille on syötetty. Ehkä vähän rikastaa sitä sillä tiedolla, mikä meillä itsellämme on, ja sitten se antaa meille tai arpoo meille vastauksia. Niin mitä sitten semmoiset tuotteet, joilla on hyvin vähän asiakkaita ja ne on hyvin asiakasspesifisiä? Auttaako nämä työkalut siitäkin? Siis ne voi auttaa, koska ne voi käsitellä sitten asiakasfeedbackia, mutta se riippuu just kans sitten siitä, että minkälainen yleisö, minkälaisia asiakkaita. Ja mä oon miettinyt sitä, että kun puhutaan discoverysta ja markkinatutkimuksesta ja kaikenlaista sellaisesta, mitä halutaan tietää ennen kuin tehdään lopullisia päätöksiä siitä, mitä rakennetaan, niin sellaisten tuotteiden kehittäjät ja tuotepäälliköt, joissa on esimerkiksi tosi korkea regulaatioaste tai jotka on hyvin spesifisiä tietylle niin kuin erittäin asiantuntijayleisölle, niin siellä se on vähemmän painopistettä siinä niin kuin discovery-puolessa, koska käytännössä, jos sä haluat olla markkinoilla sillä tuotteella, niin sun on pakko tehdä tietyt asiat ja niistä ei voi neuvotella. Se ei tarkoita sitä, etteikö sulla voisi olla niin kuin sisäistä innovaatiotoimintaa ja sen sellaista, että sä haluat ehkä tarjota jotain muutakin markkinoille kuin täsmälleen se, mitä vaaditaan. Mutta onhan siellä erilaisia painopisteitä. Mutta silloinkin, jos sulla on suuri yleisö ja sä elät hyvin vahvasti sen niin kuin asiakastarpeen ja suoran asiakaspalautteen niin kuin armoilla NS, niin sä voit käyttää tekoälyä sen asiakaspalautteen niin kuin louhimiseen ja tunnistaa sieltä niitä niin kuin pääprioriteetteja. Ja sä voit silti sparrailla tekoälyn kanssa ja niin kuin vähän ideoida, että onko jotain sen tunnistetun tarpeen ulkopuolella, jota ehkä kannattaisi tarjota. Et kun mä näen, että sitä silti voi käyttää, mutta voi olla hyvinkin, että sen painoarvo on vähäisempi. Eli kun puhut discoverista, niin tarkoitat varmaan sitä, että yritetään löytää niitä piileviä tarpeita ja ehkä myöskin niin kuin jollain lailla uusia tapoja ratkaista niitä asiakkaiden ongelmia. Kyllä. Varmistaa, että se, mitä asiakas pyytää, on se, mitä asiakas oikeasti tarvitsee. Ja sitten myöskin sen, mitä asiakas ilmaisee, niin sen ulkopuolella olevat piilotarpeet ja semmoiset mahdollisesti disruptoivat innovaatiot, joita kuitenkin joku kilpailija juuri hautoo jossain. Joo. Mielenkiintoista. On monia asioita vielä, missä ihminen on tekoälyä fiksumpi. Silloin kun on paljon dataa, niin ei tietysti meidän laskentakapasiteetti ei millään riitä, mutta me ollaan opittu paljon niin kuin laajemmin kaikennäköisiä eri asioita, kun taas tekoälyt on niin kuin opetettu sillä tiedolla, mikä on ja tietysti jonkun verran usein suunnattukin niin kuin johonkin tiettyihin hommiin. Jos ajatellaan niin kuin sit tuotepäällikön hommaa ja minkälainen niin kuin hyvä tuotepäällikkö tai tuotejohtaja, niin miten sä niin kuin näet sen kilpailevan tekoälyn kanssa? Ai, niin kuin kilpailevan? Niin, ihminen versus tekoäly tuoteroolissa. Niin, että discovery pitäisi pystyä kysymään vaikeita kysymyksiä, havainnoimaan, löytämään niitä asioita, mitä ehkä kukaan vielä ei ole löytänyt, jotta me pystytään niin kuin ratkomaan uusia
Aivan. asioita. Onko tekoäly versus ihminen? Joo, no mä en ehkä ajattelisi sitä niin kuin versus, koska tosiaan jos ajatellaan tätä niin kuin työkalun näkökulmaa, niin mä näen, että se on ehkä enemmänkin ihminen versus ihminen ja tekoäly. Että jos ei aio ollenkaan käyttää tekoälyä tai ei vielä osaa tai ei halua opetella, niin sit jää ilman niin kuin tosi kätevää työkalua. Mutta eihän se toisaalta ole mikään niin kuin hopealuoti, että sitä pitää opetella käyttämään. Ja olen itse kyllä huomannut, että on hyvä, jos tietää jo jotain aiheesta siinä vaiheessa, kun alkaa kysyä tekoälyltä, koska se täytyy tarkastaa se vastaus. Mutta jos just ajatellaan näitä, mitä mainitsit, Discoverya ja näitä asiakas- tai käyttäjähaastatteluja tai sen niin kuin rajapinnan kommunikaatiota, niin en laittaisi tekoälyä sinne yksin. Mutta ehkä näkisin, että ihmisen kannattaa ehkä mennä sinne tekoälyn kanssa, koska tekoäly voi sitten, sen kanssa voi sparrailla ideoita, kunhan sille ensin syöttää riittävästi dataa siitä, että mitä ideoidaan. Ja sen kanssa voi harjoitella esimerkiksi erilaisia niin kuin äänensävyjä ja tämmöisiä niin kuin, haastattelu- tai keskustelumalleja. Mutta kyllä pitäisin ihmisen siinä niin kuin ohjaimissa. Koska ihmisten väliset yhteydet on kuitenkin myös tuotejohtamisessa ihan avainasemassa. Okei. Eli meitä tarvitaan vielä, vaikka meille tulee olemaan hyviä työkaluja. Ehkä sen verran niin kuin noista tekoälystä vielä, että se on työkalu varmastikin. Sanoit, että niin kuin jää ilman hyviä työkaluja. Kyllä mä näen, että niin kuin jokaisen tuotepäällikön oli ala sit mikä tahansa, niin pitää pystyä hyödyntämään. Että se on se niin kuin minimitaso, joka alkaa olla jo tänä päivänä. Että jos sä oot tuotepäällikkö, tuotejohtaja, niin kyllähän se sun työ hirveästi tehostuu, jos sä pystyt niitä työkaluja käyttämään. Ehdottomasti. Mutta sitten on se seuraava, jotta me saadaan niin kuin vielä enemmän, niin on ne joiden tuotteet hyötyy itse asiassa tekoälystä. Eli se tekoäly on jotenkin integroitu siihen. Sitähän on hirveästi markkinointihypeä tietysti, että meidän tuotteessamme on joku tekoäly. Välttämättä se ei siellä hirveästi lisäarvoa aina anna, mutta jotain sillä saada. Mutta on toki paljon tuotteita, jotka sitten hyötyy siitä, että ne käyttää jotain laajaa kielimallia siellä takana. Miten tärkeänä sä näet sen, että tuotepäälliköt pystyy ja ymmärtää tarpeeksi hyvin näitä laajoja kielimalleja ja niiden takana olevia algoritmeja ja muita, jotta ne pystyy käyttämään niitä omissa työkaluissaan, kun olet pääasiassa vielä tämmöisten SaaS-yritysten kanssa ollut tekemisissä? Aivan. No toi on kyllä hirveän hyvä kysymys. On hyvä muistaa se, että edes tekoälyn kehittäjät eivät tiedä miksi ja miten tekoäly toimii. Että ei pidä odottaa liikaa siitä, että kuinka syvällisesti tuotepäällikkö ymmärtää sitä tekoälyä, mutta tietysti en lähtisi omaan tuotteeseeni integroimaan mitään, mistä en tiedä, mikä nyt on riittävän hyvin. Ja tässä palataan ehkä pikkusen siihen hypeen, että nythän on se tilanne just, että vähän niin kuin kaikilla on sellainen olo, että heidän tuotteessaan pitäisi hyödyntää jollain tapaa tekoälyä. Ja osittain siinä on myös se tilanne, että esimerkiksi B2B:ssä niin asiakashan olettaa, että se tuote, johon hän tulee investoimaan, niin hyödyntää tekoälyä, koska se nyt tällä hetkellä vähän niin kuin kuuluu asiaan. Ja vaikka sulla olisi sellainen tuote, että sä et tällä hetkellä näe siinä niin kuin suurta hyötyä siitä, että sä integroit siihen tekoälyä, niin sun pitää mahdollisesti pystyä tsekkaamaan se boksi, jos sä oot esimerkiksi kilpailutuksessa. Tai muuten vaan sulla pitää markkinointimateriaalissa olla, että me hyödynnämme tekoälyä, koska kaikki muutkin tekee niin. Ja jos sä oot ainut, joka ei tee, niin se epäilyttää sun asiakkaitasi. Ja nämä on tämmöisiä esimerkiksi B2B-tuotejohtamisen lainalaisuuksia, että välillä sulla vaan pitää niin kuin benchmarkin vuoksi olla se niin kuin mahdollista ruksia se ruutu. Mutta kyllä niin kuin sanoit, niin kyllähän monessa tuotteessa siitä oikeasti on hyötyä.
Mä itse pitäisin hirveän tärkeänä sitä, että oikeasti mietitään, että ratkaiseeko se jonkun validin ongelman asiakkaalta. Ja silloin, jos me ollaan varmoja siitä, että me ollaan tunnistettu ongelma ja se on riittävän relevantti asiakkaalle, jotta meidän kannattaa se ratkaista tavalla X, niin sitten lähdettäisiin niinku sieltä kautta katsomaan, että mikä tekoäly, komponentti tai platformi meidän kannattaa ottaa mukaan siihen. Mutta jos mä ajattelen, että mitä sen tuotepäällikön pitää ymmärtää siitä, niin tietenkin vähintään se, että toimiiko se, millä tavalla se toimii ja ratkaiseeko se oikeasti sen asiakkaan ongelman. Mutta toi sun kysymys siitä, että kuinka hyvin pitää ymmärtää, mitä se kielimalli toimii ja mitä siellä taustalla tapahtuu ja mitkä algoritmit, niin se voi olla liikaa vaadittu. Mitä sä oot mieltä? No kyllä jossain tapauksissa pitää ymmärtää vähän niistä algoritmistakin. Että mä itse vähän niin kuin jaan tämän 3 osaan tosiaan. On ne tuotepäällit, jotka toimii tämmöisissä yrityksissä, jotka kehittää näitä kielimalleja. Olen sitten vaikka OpenAI ja näähän on ne, joille tällä hetkellä maksetaan kaikista eniten rahaa, eikö vaan? Oli se sitten niin kuin OpenAI tai oli se Anthropics tai oli se niin kuin Grokki tai mikä tahansa, että jos sä oot sillä alalla ja sä oot niin syvällä siinä teknologiassa, että sä ymmärrät, miten niitä tuunataan ja pyörit siellä, niin loistavaa. Sitä meillä ei hirveästi Suomessa ole. Ehkä jonain päivänä toivottavasti saadaan. Mutta sitten toinen taso siitä niin kuin, tai sanotaan, että jos toinen on 3. taso, niin toinen taso olkoon se, että me hyödynnetään omissa tuotteissamme näitä kielimalleja. Ja ensimmäinen taso on se, että se tuotepäällikkö käyttää niin kuin tosi hyvin näitä työkaluja. Niin kyllä siellä toisella tasolla niin pitää vähän ymmärtää sitä, että miten ne kielimallit, että sä äsken sanoit aika tolleen roksit, että ei ne itsekään tiedä ne kehittäjät, miten se tekoäly toimii. Mä uskon, että kyllä ne kohtalaisen hyvin, kun me mennään sille 3. tasolle, niin ymmärtää, miten ne algoritmit ja pystyy niitä säätämään, mutta tarviiko sen 2. tason tuotepäällikön ymmärtää, niin se on hyvä kysymys. Niin, mä oon lehdestä lukenut, että tekoälyn kehittäjätkään eivät tiedä, miksi se toimii. Mä en usko kaikkea, mitä mä luen lehdestä, mutta toi jäi mulle mieleen. Joo. Datahan se on ja sen perusteella niin kuin sitten arvotaan tai ennustetaan ne seuraavat tokenit sinne ja sitten vähän ruuvataan erilaisia vipuja, että tulee erilaisia vastauksia. Ei mennä sinne enempää. Ehkä siitä ne perusteet on hyvä, mutta mitä sitten, niin kuin jos mennään ihan käytäntöön, niin mitkä sä uskot, että ne eniten tuotejohtajien arkea muuttavat sovellukset on? Tämmöisen ihan perustuotepäällikön johtajan tai... Aivan. No siis se mä tiedän esimerkiksi jo käytännössä monessa esimerkiksi vähän pienemmässä yrityksessä niin tuotepäällikkö tai tuoteomistaja tai tuotejohtaja tai mikä ikinä se titteli nyt onkaan, niin on hyvin paljon vartijana ja hänellä on hyvin monta hattua ja hän tekee kaiken siis niin kuin discoverista ja asiakaspalautteen käsittelystä ihan sinne niin kuin tuotemarkkinointiin. Niin siis esimerkiksi tämä tuotemarkkinointihan on siis, siitä on tullut aivan uskomattoman paljon helpompaa ja nopeampaa, koska se tekstin ja niin kuin oikein hyvän ja myyvän ja markkinoivan tekstin tuottaminen on ihan hirveän paljon nopeampaa ja helpompaa. Ja sitten tietyt tällaiset niin kuin, datan käsittelyt muutenkin, jälleen kerran viitaten asiakasdataan, asiakaspalautteisiin. Että kyllä mä näkisin, että sellaisen, no ehkä näin kotimaista näkökulmasta sellaisen perustuotetekijän tekemistä se helpottaa parhaiten just sisällöntuotannossa ja sitten datan käsittelyssä. Että se sisällöntuotanto on ehkä semmoinen kaikkein helpoin ja suoraviivaisin ja siitä monella on jo aika paljon kokemusta. Siitä on niin kuin hyvä myös aloittaa. Ja sitten se datan käsittely ja analysointi, niin siinä on myös se, että tietysti kaikilla ei ole välttämättä tälläkään hetkellä hirveän paljon dataa käytettävissä ja sitä ei sen takia hirveästi analysoida. Mutta tekoälyn avulla se kynnys alkaa käyttää dataa paremmin voisi olla matalampi, koska usein myös näin kuin tämän tyyppisissä rooleissa, niin sitä aikaa ei ole.
Ja sitten on semmoinen kolmas mielenkiintoinen juttu, että se, miten tekoälyn käyttö tulee muuttamaan deliveryä, koodausta ja deliveryä, niin sehän tulee vaikuttamaan myös tuotepäällikön tehtävään. Ja voisi kuvitella, että se delivery-tiimit tulee pienenemään ja tavallaan silloin siitä kaikesta tekemisestä se painopiste tulee olemaan niin kuin enemmän strategiassa kuin siinä delivery-rajapinnan valvonnassa. Data. Tuntuu siltä, että me palataan tähän dataan. Data on koko ajan ja kun ajattelee näitä ihan käytännön sovelluksia, mihin tuotepäällikkö tai käytännön tekoälysovelluksiin, niin nehän on aika tämmöisiä itse asiassa geneerisiä, jos me voidaan ajatella. Ajatellaan tätä meidän podcastia. Me ollaan nyt tekemässä ensimmäistä podcastia. Ihanaa, että kuuntelette meitä toivottavasti vielä tässäkin vaiheessa. Miten me lähdettiin liikkeelle? Idea, ihan perus tuotejohtamista, vähän markkinatutkimusta. Ja siinä on mun mielestä niin kuin ensimmäinen juttu, että kun me puhutaan datasta, niin on se data, mitä yrityksellä on ja ehkä niistä asiakkaista. Ja sitten on tietysti se niin kuin yleinen data, mitä niin kuin markkinoista on. Et kun me esimerkiksi tehtiin tämmöinen pieni deep research, niin sehän on perinteistä tuotepäällikön niin kuin markkinatutkimusta. Data, mikä siellä markkinalla on kaikkien käytössä enemmän tai vähemmän. Ja senhän niin kuin pystyy nyt kaivamaan sieltä niin kuin äärettömän paljon nopeammin kuin mitä tuotepäälliköt on ennen pystynyt siihen. Eikö vaan? Et siinä on niin kuin heti tämmöinen ensimmäinen juttu, mikä varmaan muuttuu. Sitten taisit jo vähän niin kuin mainitakin jossain vaiheessa vähän niin kuin sparrausta. Sehän on myös mainiota, että voi vähän kysellä ja itse asiassa semmoinen niin kuin sparraus taas tämän podcastin teosta. Hei, mitä työkaluja kannattaa käyttää? kun et ollut tehnyt podcastia ennen, mitä kaikkea tarvitaan, mitkä on hyviä studioita, mitkä on hyviä työkaluita, missä se pitäisi lähteä. Kaikki tämmöinen sparrailu, niin nyt sulla on aina joku, jonka kanssa sparrata. Mikä on varsinkin tuotejohtajille, mä uskoisin, niin tärkeää, koska aina siellä ei hirveästi kollegoita ole, varsinkaan pienemmässä firmassa. Että aika yksinäistä hommaa. Työkalustäkki löydettiin sieltä tähän. Sitten ohjelmointi on tietysti semmoinen, koska koodi on vaikka kuinka paljon. Sitä dataa, miten joku koodataan, sitä dataahan on tuo vaikka kuinka paljon. No se ei kaikkien tuotepäälliköiden varmaan hommiin sillä lailla vaikuta, mutta niiden, jotka tekee ohjelmistotuotteita, niin ja niissä on selkeästi jonkunnäköinen käyttöliittymä, niin kyllähän se käyttöliittymien tämmöinen niin kuin protoilu niin on paljon helpompaa kuin vibe-koodaamalla, joka varmaan monille toivottavasti on tuttu termi jo, eli promptaamalla koodataan, niin meikäläisenkin oloiset tuotejohtajat, jotka ei ole ikinä ollut niin kuin koodareita, niin pystyy tekemään. Mistä päästään itse asiassa yhteen vielä esimerkkiä siitä, että miten se tekoäly toisaalta niin kuin voi viedä vähän vääräänkin suuntaan, että mä oon tosiaan itse koodannut nyt hiukan ja sitten kun me jälleen tätä podcastia tehtiin, niin mä ajattelin, että hei, olisi kiva, kun meillä olisi tämmöistä ajankohtaista asiaa täällä, että minäpä teen itselleni sovelluksen. Ja aloin tekemään sovellusta, toki, koska sovelluksen tekeminen on helppoa. Eikö tämä ole niin kuin perus tuotejohtamisessa? Well. Hei, idea, lähdetään tekemään tuotetta ja kunnes me sitten, kun mun pitää oikeasti alkaa käyttää sitä, niin tajusin, että ei tämä tuotetta itse asiassa tarvita. Sä tarvitset tämän hyvän promptin, joka kysyy sulta, tai kysyy tekoälyltä, että mitä on tapahtunut. Mutta on perinteistä, kun on niin kuin teknologiaa käytössä, niin me myöskin helposti lähdetään tekemään tuotteita, joita ei välttämättä niin kuin tarvisi tuotteista. Joo, ideoista on harvoin pulaa. Joo, näin se on. Et siinä varmaan niin kuin hyvää tämmöistä esimerkkiä siihen ainakin niistä niin kuin perusasioista, missä se tekoäly muuttaa, missä ehkä tullaan vähän kävelemään välillä heikoilla jäillä. Kannattaako sitä tekoälyä sinne laittaa vai ei? Joo, dokumentointi yhtenä isona. Ja sitten mä jostain bongasin, että siis jos ajatellaan stakeholder managementia, joka on niinku teemana tietysti tämmöinen niinku hyvin, hyvin ihmisläheinen ja jo tänä päivänä erittäin oleellinen osa
tuotepäällikön työtä ja tulevaisuudessakin varmasti ehkä vielä korostuu, niin sitten tekoälystä voi olla siinä hyötyä sillä tavalla, että jos haluaa luoda tällaisen sopivan niin kuin kommunikointimallin, että kuinka pidetään kaikki informoituna siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu ja jaotellaan se informaatio ja niin kuin järjestetään se fiksusti ja tavallaan niin kuin erityyppisten ryhmien tarpeisiin, niin sitäkin voi tehdä tekoälyllä. Että kyllä se sillä tavalla on innokas ja ahkera assistentti. Sidosryhmäyhteistyö vie monelta tuotepäälliköltä tosi paljon aikaa, eikä sen sidosryhmät yleensä ikinä ole tyytyväisiä, koska niitä on niin paljon ja kaikki on vaikeaa pitää informoituna. Kyllä. Muuttaako tekoäly tämän? No siis kyllä tuohon voi mun mielestä luoda, siis sanotaanko, että ilman tekoälyäkin pääset pitkälle, jos sä oikeasti niin kuin luot tietynlaiset kommunikaatiomallit. Ja pelkällä tekoälyllä et kyllä pääse mihinkään. Kyllä siihen tarvitaan ihminen. Mutta se mun mielestä sitä voi käyttää niin kuin assistenttina siinä, että luodaan tietyt toimintamallit. Sitten kuitenkin se varsinainen kommunikaatio, koska sehän ei suinkaan ole vain niin kuin tiedon välittämistä, se sidosryhmätyöskentely. Siinähän pitää myöskin sitten hyvin herkällä korvalla kuunnella, kunhan muistaa, että ei usko ketään. Niin suoraan saa uskoa, mutta aina pitää validoida. Niin on se, sanoisin, että on se semmoinen niin kuin human heavy osa-alue. Mutta kyllä tekoälyn kanssa voisi parrailla, että missä muodossa kannattaa niin kuin tietyt asiat tai missä muodossa voi tietyt asiat kommunikoida ja miten luoda semmoiset niin kuin yleiset toimintaperiaatteet tai templat tai muut. Että jälleen kerran siitä voi olla apua, mutta en nojaisi siihen liikaa tuossa. Joo, mä uskon, että siitä on aivan varmasti apua, jos me vaan opetellaan käyttämään. Jo pelkästään se, että joku vetää yhteen meidän lukuisat palaverimme ja lähettää niistä, niin ehkä me saadaan niistä vähän tehokkaampia. Kyllä. Ja sitten ei unohdeta, että mitä me just puhuttiin, niin sekin on jo monessa firmassa hyvä juttu. Kyllä, ja sitten jos ajattelee sitä, että kun käy kaikenlaisia keskusteluja, milloin missäkin formaatissa näiden eri sidosryhmien kanssa, niin tavallaan se, että jos niistä saa edes mitään noteseja kerättyä tai edes vaikutelmia kirjattua ja sitten tietyltä ajalta syöttää sen tekoälylle, niin voi myös pyytää niin kuin tiettyjä trendejä. Että okei, että mulla on niin kuin säännöllinen myyntipalaveri joka toinen viikko ja tässä on nämä notesit näistä palavereista, niin kerro mulle, että mitä myynti haluaa kuulla ja mitä mä yritän myynnille kertoa. ja tietysti tsekata, että onko siellä joku niin kuin disconnect ja sen tyyppistä. Että kyllä sitä kannattaa hyödyntää. Joo. Eli on paljon tälläkin hetkellä semmoisia sovellusalueita, missä tuotepäällikön ehdottomasti kannattaa käyttää tekoälyä tai yritystä kannattaa tekoälyä käyttää. Mutta jos me palataan siihen meidän alkuperäiseen kysymykseen nyt tämän meidän polveilevan keskustelun jälkeen, niin mikä sun veikkaus on? Miten tuotepäällikölle käy? Hommat säilyy, ne vaan muuttuu vähän niin kuin muuttaa luontaan, mutta töitä riittää yhtä paljon kuin ennenkin vai että ehkä niin kuin tuotepäälliköitä ei enää tarvita niin paljon, tiimit pienenee vai että tämän takia vaan hyviä tuotteita tarvitaan enemmän ja enemmän ja tuotepäälliköitä tarvitsee enemmän. Miten tekoäly vaikuttaa meidän hommiin? Mä oletan, että siis tuoterooleihin edelleen tuoterooleja tarvitaan. Mun mielestä se on aivan selvää. Se tulee muuttumaan. Se on mun mielestä ehdottomasti myöskin täysin selvää. Ja jokaisen, joka siis toki tämä koskee muitakin aloja, mutta kun me puhutaan nyt näistä tuoterooleista, niin jokaisen, joka on tuoteroolissa tai haluaa joskus olla tuoteroolissa, niin on todella tärkeää ottaa nämä työkalut haltuun. Mä näkisin, että tiimit tulee todennäköisesti pienenemään, nimenomaan delivery-tiimit. Ja just tämä tämmöinen niin kuin, nopea protoilu ja sen sellainen, niin tulee muuttamaan mahdollisesti sekä designin että niin kehitystiimien työtä. Ja on mahdollista ja todennäköistä, että ne tiimit pienenee. Mutta se tarkoittaa tuotepäällikön näkökulmasta sitä, että se työ on jatkossa vielä strategisempaa kuin nykyään. Ideaalistihan siinä olisi aina se strateginen ja operatiivinen niin kuin tasapainossa, mutta käytännössähän monen tuotepäällikön työ on välillä hyvinkin delivery-painotteista, että sitä ollaan niin kuin
vietetään hyvin iso osa ajasta siinä kehitystiimin rajapinnassa. Ja musta on hyvin niin kuin selvästi nähtävissä, että se tulee jatkossa muuttumaan, koska ne kehitystiimit todennäköisesti pienenee ja tavallaan tämmöisestä niin kuin, discovery- ja design-vaiheesta mahdollisesti tulee semmoista niin kuin nopeampaa ja interaktiivisempaa ja ehkä hieman kevyempää. Ja sitten kuitenkin siellä täytyy olla joku, joka jatkuvasti huolehtii siitä niin kuin end-to-end arvontuotannosta ja siitä, että mitä tapahtuu kaikissa niissä avainsidosryhmissä ja markkinoilla ja kilpailijoilla ja tulevaisuudessa ja ensi vuonna ja miten se kaikki vaikuttaa siihen tuotepäätöksentekoon. Että kyllä mä ehdottomasti näen, että tuotepäälliköitä ja johtajia tarvitaan tulevaisuudessakin ja mä ehdottomasti näen, että heidän työnsä tulee muuttumaan. Ja mun mielestä oikeastaan hyvään suuntaan. Koska maailma näyttää valoisalta. Maailma näyttää hyvin valoisalta. Eli, hyvin tässä tulee käymään. Eli niin kuin 20-vuotiaalle Anna-Katariinalle sä edelleen suosittelisit, että tuotejohtaminen on ihan loistava ura. Siellä. Siis 20-vuotiaan Anna-Katarilla voisin sanoa, että keskityn nyt siihen opiskeluun ja kertoa, että tuotejohtamista on olemassa. Hän ei näistä kummastakaan ollut kauheasti selvillä, mutta se on toinen tarina toiseen kertaan. No mutta hyvä. Pääasia kai on se, että se ei olisi se no. Ei missään tapauksessa. Mä oikeastaan voisin sanoa hänelle, että niin kuin good things are coming ja yksi niistä on tuotejohtaminen. No niin, hyvä. Loistava. Mä luulen, että siihen summaroidaan tämän päivän tämä itse kontentti. Ja palataan ihan pikkasen vielä tähän lopussa siihen, että mitä tuotejohtamisessa itse asiassa on tapahtunut. Ja tämä oli se, minkä takia mä itse asiassa yritin tehdä tämän hienon ohjelmani ja päädyin sitten vaan promptiin. Prompti ei ehkä vielä täydellinen, eikä ole muuten tekoälykään, koska aika vähän se löysi siitä, että mitä suomalaisessa tuotejohtamiskenessä on tapahtunut. Itse asiassa taisit pongata tänään jotain mielenkiintoista. Mä pongasin tänään, Hesarin visiopuolelta. Siellä oli juttu Anssi Rusista, joka on siis tällä hetkellä Supermetricsin toimitusjohtaja ja on aikaisemmin ollut Smartlilla. Ja aivan huikean kasvun saanut aikaan Smartlilla, 60% vuosittainen kasvu ja 100 miljoonaan pääsivät. Ja se, mikä siinä niin kuin, näin tuotejohtajana kiinnosti mua erityisesti siinä artikkelissa, oli se, että hän sanoo niin suoraan sen, mitä ehkä riittävän moni liiketoimintajohdossakaan ei ihan hoksaa. Eli product market fit se ei ole mikään semmoinen niin kiveen hakattu. Jos sä kerran saat product market fitin, niin se ei tarkoita, että se on sulla niin kuin enää ehkä ensi vuonna. Ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen juttu, koska ehkä tuotejohtaminenkin nähdään vielä monessa firmassa ja monessa johtoryhmässä vähän eri tavoin, mitä se kenellekin tarkoittaa. Osalle se on hyvin semmoinen kuin tuotekehitysliitännäinen juttu ja osalle se on sitten sellainen, jota tarvitaan ehkä firman tai tuotteen tietyssä vaiheessa, mutta ei ehkä sitten enää siinä vaiheessa, kun ollaan saatu se product market fit. Ja se on hirveän hyvin tulee mun mielestä, vaikka siinä tuotejohtamista suoraan mainita siinä jutussa, mutta se tulee hirveän hyvin esiin siitä, että täytyy olla valmis. Sitä pitää silmällä sitä product market fittiä. Ympärillä kaikki muuttuu koko ajan. Maailmantilanne, teknologia, kilpailijat, liiketoimintaympäristö, asiakkaiden ja käyttäjien tarpeet ja toiveet. Se on jatkuvassa murroksessa ja sitä täytyy pitää silmällä ja siitä täytyy tehdä mielellään oikeita johtopäätöksiä. Täytyy mitata sitä niin kuin oman tuotteen menestymistä jatkuvasti ja tämä kuuluu tuotejohtamisen vastuualueeseen ja se on kyllä ihan niin kuin kriittinen strateginen toiminto, niin kuin jos haluaa menestystä ja kasvua. Hyvä. Mä luulen, että tähän on hyvä lopettaa. Product market fit, jos se jäi vielä epäselväksi, mikä se itse asiassa on ja mitä sillä tarkoitetaan, niin kannattaa kuunnella myös tulevat jaksot. Ehdottomasti.